No niin, sitten tehdään angerkoske. Tämmöstä. Sitten siihen tulee sitruuna. Sitruuna siivu. Sitten sitruunan päälle tulee kahvia. Noin. Ja toinen sokeria. No, sokeria ihan reilusti. Varmasti hyvää. Mä haluan, että tää meitä on se kirpukka. No niin, näin tehdään kuklettu herkku. Tästä ensin. No, on sanottava, että mielenkiintoinen. Suosittelen kokkeille. Ei muuta kuin tekemään.